toi, no vittu. Toto. Jännää. Jännittää taas pitkät aikaa tulla esiintymään, mut sit se on vittu hauskaa aloittaa. No, tota, me vedetään tästä pari rallia nopeesti. Ensimmäinen kertoo opiskelusta perus. Mitä nää vittu peruskoulun jälkeisestä ajasta, kun ihmiset, me kaikki vapaudutaan siitä peruskoulun orjuuttamasta luonteesta ja sit käyttäydytään ammattikoulussa ja lukioissa. Miten sattuu? Soittaa yhteen. Vittu. Tää on tosi paha homma. Pitää improvisoida sitten, jos ei muista sanoja. Koska pitää se messake saada. Tiedätkö? Fuck you. Fuck you. Alright. Tätä. Mun pitää muistaa, mitä tää menee. Sitten kun mä muistan sanat ensi kerralla, kun mä muistan ne ulkoa, mä voin kertoa vähän tarkemmin, että mistä asioita käsitellään, mutta niin kun, nyt mä voisin keskittyä siihen, että mä muistan nää perkeleen timmit sanat. Ootas. Kuuluuko basso? Kuuluu! Vittu, mä jatkaanpa hetken. Ora. Tito sama se kerrassa vittuille mulle. We'll be right back.
oli, huhhuh. Mä ajattelin, että toi tyriytyi ihan täysin, mutta tyriytyi vaan niinku 50-50. All right. Sit palataan taas perushommiin. Hyvinvointikaveri. En ole saatanut putkoa. Missä me mennään? Työpaikakyylä, eli yhteiskunnan vittu vihollinen numero yksi. Työpaikan kyylä. Somalialaiset vetää kattia, niin sitten suomalaiset vetää budii, niin samanlaiset asenteet kertova juttua. Aamusta niffit ja ilta jointit. Venäpä hetki, pitää taas muistaa miten tää kipale lähtee. Vittu nipit! Nipit rauta. Niinus. Mistä tää kertokaa? Filmen poltosta. Aina pitää luikuttaa kaikista, mutta lähdetään välillä vitu. Alright, lähdetään.
kaukopartiolla vitsit väisi.